Oikein mainiota keskiviikko alkuiltaa ja tervetuloa mukaan MTV-urheilun suoraan lähetykseen Poriin. Porin Ässien ja Helsingin IFK:n välinen keskiviikkoillan koitos edessä. Näiden joukkueiden kolmas kohtaaminen tällä kaudella. Mäki puristuksiin laidalle, kun Mati Mikko puolustaa. Kiekko tulee viivaan Niko Seppälälle. Seppälä ohittaa Järvisen, leikkaa itse. Loistava syöttö! Ja sitten venyttää! Rubin venyttää tämän illan ylivoimaisesti parhaasta paikasta. Toistaiseksi upean torjunnan. Ja näyttää jälleen kerran, miksi tämä mies on Ässille lähes kaikki kaikessa. Ja sitten pienekköstä kolmasta kokeilu, jonka Taponen selvittää. Martin menee oman miehen perään loppuun saakka. Kiekko keskialueelle ja Hämeenaho on nälkäisen oloinen. Graberille jako, joko nyt? Ei vieläkään! Noiduttu on maali tämän miehen edessä. Ei vieläkään Will Graber saa siitä toimitusta sisään. Edellinen maali 15. helmikuuta viime kaudella Hämeenlinnassa. Ässien keskushyökkää jälleen ja sitten on lähellä ja vielä Heimo Salmi yrittää. Joten nyt on Ässillä kyllä paikkaa. Ensin oli loistotilanne Juuso Ikosella ja perään vielä Heimo Salmellakin. Mutta Ässillä nyt jo 4 laadukasta maalipaikkaa ensimmäisessä erässä. Sitten tuonne toiselle puolelle Medilan Fabre. Aika uhka rohkeasti, mutta menee keskusta läpi 3-2 vastaan. Ässät hyökkää Salmela, mutta Taponen saa torjuntaa ja puolustaja Oskari Manninen heittäytyy siihen myös tielle. Jälleen muutaman pelin myös puolustajan paikalla, mutta tunnetusti nekin hommat hoituvat. Knihti Fabre, maalille ajaa Davidson. Sieltä kokeilee Fabre ja liuuttaa! Kiekko maali viivalla, mutta ei nähdäkseni käy maaliviivan toisella puolella. Tilanteesta yrittämään, tässä nähdään Fabre pienestä kulmasta ensin. Päädystä tulee siihen ja lopulta siitä Ikonen maaliviivalta pelastaa. Tästä nähdään hyvin. Ei se käy. 87. Eli Inasen pitää Lehterän kiristää, mutta tuleeko tästä seuraava syöttö, kun hän tarjoaa Pakariselle puolittaisen läpiajon tuolta laidalta, mutta Rubin pysäyttää myös Pakarisen. IFK:lle kahden erän jälkeen, eli aika tasaista ollut siinä rintamalla. IFK kuitenkin aavistuksen edellä. Koko kauden otannallahan IFK on liigan paras joukkue ollut aloituksissa. Nyt tulee Lenni Hämeenaho, pomppii vähän kiekkoja. Hämeenaho ei aivan saa kesytettyä sitä lapaansa. Ja antaako sitten viime hetkellä vain lirua eteenpäin ja toivoo, että voisimme sillä tavalla höynäyttää myöskin Taposen. Mutta Taposen fokus on ollut tänään, kuten Rubinillakin, 100%, joten ne nyt pudotuspeli paikkaa, mutta täytyy tietysti muistaa, että Ässien pistekeskiarvo on pahasti laskenut tässä kauden edetessä. Siitä Rubinin raparaati pelastus, nättinen tupla paikassa. Mutta kun kuningas Rubin pitää porilaisia pystyssä, siinä oli loistava vastaantulo nyt. Tässä maalin takaa vauhtia. Ranskalaiset jalat käyvät, kun Fabre vaihtaa maisemaa, mutta sitten IFK:lla mahdollisuus kääntää 2-1. Nättinen ja Martin Salmela S-pakkina. Luke Martin, Nättinen ja kiekko maaliin. IFK voittaa. Näin se kääntyy vastahyökkäyksestä ja Julius Nättinen ratkaisee Luke Martinin tarjoilusta tämän pelin. Ja 2 pistettä Helsingin IFK:lle, vierasvoitto 1-0 jatkoajan jälkeen. Ja ratkaisumaalin tekijä on Julius Nättinen, aikaa 63.05.